kaikki paskaksi. Wait, what? Okay, yeah, it's worse. No niin, täällä on puheenvuoro ja täällä on hoo niinku hepule, eli ammu selkään sua. Eli tota, koop-meininkiä, kaksinpeli, ja nyt lähtee, pitää mennä tonne pisteen luo, mikä toi nyt on, täällä on ammu piste. Huutakaa, niin ei kun mä tota tarvi. Mitä tuolla, Miina, ota. Tää. Ei muista apu. Näppäimiä kohas. No, ääni noita. No, hitto, vauhtia. Mennä sinne, mikä se on se siltasi ja ampuu niitä. Vauhtia, mä pannan Miin, otan tämän. Vauhtia, noo, vaija se ase. Ei mulla kaikki pelkkiä sinkoja kädessä. Konekivääri tai sinko. Ni. Oh, ammu. Puhu vähän hiljempaa, ettei ei kuule. Mitä? Ai sä oot maassa. Ei tästä tuu mitään. Tossa. Hitto, heitä se munakranaatti sinne. Tää? Mistä se ei? Keestä tai jostain. Hyvin jytis. Ai tosiaan joku juu. Aa, mä oon kohta maassa. No säkin oot jo maassa. Ei hitto, mä oon kohta. No niin, se oli siinä. Aa, niitä tulee jo. No hitto, älä nyt sitä miinoa laita siinä. No kun täällä on niitä miljoona, äsken sillä oli vaan yksi ja nyt sillä on niinku miljoona miinaa kädessä. Oho, mä ammuin sua. En mä näe missä niitä on, mä vaan ammuin johonkin. Tällä osu tällä sohlolla. A taas. Nyt panna kura lentää. Ei tota ku. Ei ku. Nyt on väärät aseet. Ei! Mä otan koko ajan väärät. No otetaan tommonen. Pusetaan tommonen. No missä niitä on? Tuolla. Tuleeko sitä tankkia siellä vielä? Ei oo näkyn. Eihän mitä mä tätä. No. Mä voin. En mä tiedä edes mitä mä teen, kun mä yritän jotain singolla tähtäällä näitä vaikka tää on. Riahuu meitten kans tuo. Tuleeko se nyt? Nyt se tulee se saakelin sinkoo nyt käyttö. Ammuin sitä javelinilla keino. Miksi se? No niin, nyt. Os, ei vieläkään tullut, no nyt se. No hitto. Ammu äkkiä. Nyt se varmaan tuhoutuu. Moi. Tää hyppäs vaan toistain katolta. Täältä pitäis tulla. Täh, mistä? Sama paikka. Sama paikka. No. Noni. Noni. Pitää. Tei taksverk. Kuule. Pistä vielä tuon yhden miinan tonne, että se ei varmaan yhdestä tuhoudu. Aa, niitä tulee jo tuolta! Mä pistän tuota saakelin miinaa tossa. Aa, joku ampuu sinkolla siellä. Tuo! No niin, ja mammaas. Te. Täh? No voi juko! No niin. Tai tästä. Tai. Ennään sisään. Ja siinä on toinen ovi. Sisään siitä. Sitten ammutaan noi. Tosta noi ja toi tosta. No. No siinä meni se. Seuraava potilas. Noi. Pitäis varmaan ottaa joku toinen as. No hittoo. No ammuu. Ai sä kaaduit. No ei sitten.
No nosta! Siinä on seuraava. Siinä on seuraava. Ammu! Ammutaan toisiaan. Toinen asettelä, että mitä? No, ota! Seuraava ovi. Ai se oli siinä. No niin, se meni siinä. Käymme maanjäristys siellä, kun taas kolisee. Sitten täällä on tää vatipää taas. Tää? Limukin loppua. Hei hei. Mitä? Ai! No just pääs. No mitä? Mistä? Tuolta. Noin. Seuraava potilas ammu mun sua selkään. Mä menen tuonne toiselle puolelle. No mene sen auton taakse. Jos mä en näe. Mihin mä sen jätin? Vois olla. Joo, vähän hiljempaakin vois puhua. No niin, justiis. No. Tässä on nyt. Tässä on maailman räjäytit siellä. Pitäisikö nää puukottaa vai? No mihin sä nyt jäit? No mitä kun mä puukotin, niin eihän se puukottanut. Kiepolo. Turpa kii. Tää. Tää! Minä en tommoista kekkulia pellikä. Ei, se olikin kukkaruukko. Ei mä. No niin, onneksi oloko. Mä en vois sinne heti tulla, kun mulla onkin kuolla. Kai joka paikasta ammut. Sii. Hyvän paikan valitit. Ei yhtään voi olla nopeempaa. Taas tää kohta. Tätä pidemmälle ei oo kyllä sitten päästy. Vois ottaa se, missä se ase on. Onks se tässä? Ei oo. Sinko, eiku tää. Spot enemies. Tuolla. Tuolla on vihollinen tuolla. Mut ammuta. Kuusta niin. No niin, nyt mä oon maassa. Älä vaan puto. Tänne taaksepäin. Sain ton yhden. Tänne! Onks mä heittää kran... No tulee! Ei mä nyt vielä oon menossa kotiin. No nos! Tässä on koko joulua aika. Aiku toi yksi nousi var- lensi varmaan 10 metriä ylöspäin, kun mä heitin granaatilla. Niin. No niin. Onneksi olkoon ja poika lapsi tulko. Asia nyt ampuu. No! Ampuu joku vatipää. Mistä? Mä en näe. Tossakin on yksi. Kykkii tuon roskapöntön takana. Koko ajan menee seinän takana, eikä ei saa ampunut meitä. No! Ja sit kun pitäis ampua, niin se plataa saa. Joku ampuu jollain jytkyllä ampuu. Ampuu jollain jytkyllä. Nyt mä en pitää mennä tonne vehikelle. Sitki. No niin, nyt tähän tuli tää vaihto, että pääsee tänne. Vihdoin ja viime. Tää mennä hiljaa, ettei taksverki kuulu. Ettei taksverki. Mä oon mun tota selkä. Kuka siellä nyt ampuu? Ammut vaan, mistä tulee tullutusta. Ei hitto, tän pitää jäähtyä. Ammut vaan kaikkia. Tuuks sä sieltä vai? Eiku, joo. Miten mä pistän? No ei ainakaan noi! No, hitto, ota se ase! Heti granaatin vaikka... Mikä tonne tyyppi juoksi?
Tonne juoksi joku. Vain... Ei siellä olekaan, se vaan juoksee, sit sitä ei oo enää siellä. Niin sä oot maassa, äkkiä! Tuttuja jää jumiin! Mene maahan! Ei hitto, nyt tää mei mönkä. Mutta kun tää nyt ei laita tuota nelosiansa tohon. Miten mä pistän tän? En nää! Mä pois sieltä! Miks sä tää laita tuota? Mistä se laittaa se? Oikee hiiri. No niin, tietysti. No, oh, no niin! Ei! On. Onneks olko. No taas. Juku. No taas alusta. Ostakaa kallia. No niin, nyt riitti. Nyt mennään niin, että hippulat vinku. No hitto se. Hui! Oh, hopee nyt lataan siinä sitten 3 viikkoa, kun... Mitäs? Jep! Merkan Jensson! Tää! Tää! Joplo saa clean! Tuolta tulee! Mennään niinku saadaan puukosta selle. Siinä! Siinä! Se ei kuollu. Siinä! No, hitto! Puukot! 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 No niin, ei kestänyt kuin 3 joulua tässä. Oi, menee! Siellä sitten mennään rampona vaan keskellä tietä. Mä oon taas maassa kohta. Tuossa! Nyt! Hei tossa! No heitä se granaatilla vaikka. Ampukaa se nyt. Noni. Tuolta. Ei. Tästä tuu mitään. Pitää varmaan tehdä jo mieluummin joku pätkit. Tästä ei tuu yhtään mitään. Olli oli ollut. Olli oli ollut. Jölö! Jölö! Munamies! Ja munamies! Munamies! Pieni mies! Jep! Miks sä se nosta? Nosta! Miks sä se nosta? No niin. No niin, nyt taas noin. Lasilla 35 pistettä, oi oi oi! 35 pistettä, oi oi! On tossa tippa. Tippa! Täh. Oni. Mitä sit? Täh rahaa. Vihreinkin tuo. Ansu. Ei ku. Rahaa. Ja heitti vai tuli? Siitä vuoden 2001 koivu. Ja koivu löi Suomen finaaliin. Ja me kuoltiin sitten vuoden 2001. No ei se kuole ja mä oon jossain kontin takana. Auttakaa minuun osuun. Niin. Jos se porukka nyt rupes vähenee. Sieltä, no niin, joku on puunut tässä lailla. Jytkyllä ampuu. Maassa heti, huilataan hetki. Ykkyllä menee läpi. Jos pääsis taas noin. Sitten kuitenkin pukasee, nyt ei pääse. Mä en nyt päästä tonne autoihin. Ei kun nyt päästä, jes. Menee! Siis... Koko oli hirvee kolina koko. No menee sinne auto! Ei. Sun pitää mennä sitä ovesta. Mistä sitä on? Yhtään... Mitä tapahtuu? Puhelu katkes. Hitto, hetki pieni. No hitto, mulla on verkkoyhteyttä.